No nythän sinä muuli parasta esität. Sit se oikein on huulet pitkällä tohon heinäkasalle silleen, että ruokaa! Ei me yhtä sulle naurata, ei. Niin, se oikein tiedä mitä. Nauratte, saatana! Kato nuo korvat! Mut mulla ei enää. Ei vitsi mikä persona. Porkele! Ei vaan totta. Mikä helee, kun sillä on joku kuusen neulan. Se on kiimassa. Ei kun pasku. Mitä? Ripulilla kun se? Mitä hittoa?